Musta tuntuu, että nyt mennään HC-levelille. Omakaan, kattokaa, tossa joku tammanen. On perinteisten metsäolympialaisten aika. Summerin seuraajat ovat päättäneet ensimmäisen tehtävän. Laji on pussijuoksu. Mä voin suorittaa. Mä voin suorittaa. Sä saat suorittaa. Oh, on sisters up against each other. Ei, onks sä se? On. Tästä tulee Miley vs Selena. Okei. Mä haluan olla Miley. Mä oon Selena, mulla on enemmän striimejä kuin sulla. Mulla on enemmän hittejä kuin sulla, mä oon Miley. Yes. Sä oot cancelled jo nyt. Mä vihaan vaan kilpailla Valtteri vastaan. Mä oon jännittänyt mikään niin paljon kuin tää nyt metsähaasteessa. Siis koska hyppäät... mä oon Joonaa vastaan. Ei, mutta sä hyppäät kerran ja sä oot perillä. 3, 2, 1, nyt! Mä Joona, mä Joona, ottaa mennä hyvin! Hyvä oli! Tämä oli hyvä. Hyvin se meni. Ei. This is so humiliating! That was so humiliating! Mä olin vaan trash. Et ollut. Mun latest single flop. Mä sanon, mä oon Miley. Sä oot Selena, what you gonna do about it? Missä she is coming on billboardilla. Toinen laji on kuminauhajuoksu. Kilpailijaan kiinnitään bensiköysi, pitää kurotella viiri, retkimuki ja sipsikippo pudottamatta sipsiä maahan. Onko tää niinku Konsta ja Jesse Battleboy? 3, 2, 1. Nyt. Hyvä. Oho! Kuka on kekka? Apua! Mikä ninja? Varovasti takasta. Herra Jumala! Varovasti sipsikippo! Oi, tippu! Sipsi tippu! Mee Valtteri kattoon. Hyvä. Kerää. Tuossa on murunen. Se muru jäi. Rauhallisesti, hyvä. Aika. Syöksestä heinä. 41, 2. Otetaan nämä pois tästä näin. Hyvä oli, paljon. Sinne, okei. 3, 2, 1, nyt! Hyvä Jesse! Hyvä Jesse, anna mennä sit sitten eka. Tarkkana. Ja nyt täysin. Juokse. Hyvä Jesse! 15 sekkaa, on mennyt. Noni, juokse. Enää vika. Hyvä. Mene. Noni, ota se. Yes, 24. Yes, 24. Hyvä Jesse. Joo, aika oli 24. Siis sanaton. Seuraavaan me lähdetään varmaan koska ennen. Mä en. Ei, kiitos. No niin, hyvin meni äskönen. Nyt on kolmas laji. Kolmas laji on esterata. Kilpailija ryömii verkon ali, jonka jälkeen rata jatkuu rengashyppelyyn. Valitkaa suorittajat tiimistänne. Mä en kauheesti huvittais tuomme ryömiminen. Sä oot super pieni, sä oot ketterä. Mä haluan kato ottaa meille takas sen nellivoiton nyt. Joo. Mä nappaan sen. Paikoillanne! Valmiit! Hep! Nyt on mahdollisuus ratkaista peli. Neljäs laji on banaaniburbee. Banaani on maassa ja siitä pitää ottaa haukku aina punnertaessa. Ootko tottunut syömään banaania? Siis ei mun syömisenkään ongelma. Jostain tiettäkö se, että joku syö nopeammin, niin I'm winning the shit. Onko se hyvä punnertaa? Siis ihan ok, mutta toi banaanin syönti. Teet vaan punnaruksen, otat haukun, sit tuu tähän ja... Sit saat vain näin. The flavor. Ei paineet, mutta sun pitää voittaa tää, koska kaikki on kiinni tästä. Ihan kun mä oltu tässä aiemminkin. Tuntuu vähän kummallisen tutulta. N, Y, T, nyt! Hyvä Konsta! Hyvä! Hyvä Jasmin! Hyvä
menee. Sulla menee ihan sika hyvin. Nopee, hyvä. Työ. Hyvä Jasmin. Hyvä Jasmin. Mielaste. Sä pureskele hyvin. Puolet siitä. Hyvä Jasmin. Oh my god. Pureskele. Ei mitään hätää Jasmin. Ihan easy. Hengitä mennä. Yes. Mestari, siis... Hyvä näin! Se oli näin! Give me the banana! Siis se oli vaan näin. Mä en oo ikin koko mun elämän aika nähnyt sitä, että kukaan syö banaanin noin nopeasti. Konsta! Miltä tuntuu? Sä oot hävinnyt nyt olympialaisissa 2 kertaa. Ei, mun selkään pukattuna meidän tiimiin 2 kertaa. Miltä tuntuu, Joona? Joona, me jatketaan tätä. Oh my god, tiedätkö sä kuinka jännittävää tää on? Aina, tää on ihan hirveä. Nelli, sä oot taistelija. Jokaisen haasteen, you can do it. Ja seuraavaksi on ratkaiseva lightning round, kananmunaruletti. Nelli ei pelkää mitään. No niin, tyypit. Tämä viimeinen haaste, tämä tulee sulkemaan meidän metsähaasteympyrän. Ja kyseessä on kananmunaruletti. Yksi näistä on raaka kananmuna. Koska meillä on herrasmies tässä, niin herrasmies totta kai aloittaa, joten... Mä otan herrasmies. Valitse sieltä mieluisa muna. Intuitio sanoo tän. Okei. Okay. Saanko mä lyö? Okei. Siis mä oon nyt kantanut täällä näitä uimalaseja mukana 4 päivää, joten mä jotka sä varastit meiltä tai vaihdoit meiltä? Vaihdoin, joo. Nyt niillekin tulee merkitys. Nyt näiltä tulee käyttöä, mä oon odottanut tätä. Okei, mä nyt yritän miettiä taktisesti, että minkä mä näistä ottaisin. Mä otan tän. Mä oon kato. Mä en pysty kattoo. No oikeesti. Haluaa kun Nelli nosti sen, mä näin, että siinä oli höyhen. Joo. Mä arvasin, että se ei ole voinut olla se ei ole keitetty. Voi ei, voi sua! Voi rakas! Ei se haittaa, mutta sun silmät säilys. Mun silmät säilys. Siis näistä oli nyt hyötyä. Mutta toi oli. Tarkoitus. Niin. Nelli on oikeasti uskomaton tiimipelä. Hän teki Nelli tämän kaiken meidän vuoksi. Nelli on queen. Nelli lehti, siis hyvä Nelli. Mä oon sitä mieltä. Mut sä voitit. Kiitos. Onnea, haluatko sä kätellä? Jee! Hyvä herrasmies vai et? Totta kai sä kättelet. Okei, sä nyt on. Tää halaaminen käy. Metsähaaste! Hashtag metsähaaste. Kiitos hyvä badit! Hyvä badit! Me selvittiin tästä. Tää on kaikille. Nostetaan se kaikki yhdessä. Onneksi olkoon. Metsähaaste on nyt suoritettu. Yes. Me voitais nytten vielä kerran kilistellä meidän upealle reissulle, uusille ihanille ystäville, yhteisille kokemuksille. Tää on meille. Tää on meille. Musta on ollut ihan huippukokemus, mutta kyllä niinku yllätti, että miten rankka tää on ollut. Mut sit yllätti myös se, että miten paljon me ollaan pystytty nauramaan sille, että me ollaan oltu rikki. Ja se on mun mielestä ollut ihan parasta. Niin mä oikeesti haluaisin jopa mennä metsään ehkä tänä vuonna uudestaan. Aika on hullannut muistot! Nyt joo. Musta tuntuu, että mulla on semmonen fiilis, että mä haluaisin vaan tehdä enemmän sellaisia asioita, mitä mä en oo aikaisemmin uskaltanut. Siis mä en oo varmaan koskaan puukottanut ihmisiä selkeä niin paljon kuin tällä reissulla. Mä tunnen sen edelleen. Joten mä haluan sanoa nyt tän teille. Mä rakastan teitä kaikkia. Ootte ihan kivaa. Okay. Mä ajattelin, että me voitais pelata vähän totuutta ja tehtävää. Totuus. Onko se koskaan pettänyt sun kumppani? Mä en tiedä, että me
mennään näin syvään päähän. Mä aloitin heti. Mä olin ihan silleen, what? No, okei, tää on tosi paha. Viimeisin asia, jolloin sä hyväksikäytit jotain sun ystävää. Mikä tämän kysymys oli? That was so se oli hyvä, mut kamerat piti sulkea todella niin, ajoin, koska ruvettiin kysyä silleen. Ne oli suoraan mun sydämestä, joo, ne ei ollut mitään keksittyä. Mikä sun salatehtävä oli? Okei, nyt selviää asia, mitä moni tässä ryhmässä on miettinyt. Muistatteko yhden kaiuttimen, mikä löytyi metsästä? Tuossa Kanervien keskellä oli matkakaiutin, jossa on virtaa. Ihan härskiä. Se on siellä tarkoituksella. Niin. Kuka sen on laittanut sen? Mitä sä mietit, kun Daniel tulee sen kaiuttimen kanssa? Mä löysin kaiuttimen! Joku on tiputtanut kaiuttimen keskelle metsästä, Mane! Mun oli tarkoitus siis pistää siitä yöllä jotain karhumusiikkia soimaan toista kaikkea. Se olisi silleen ollut nästi. Me vaan kuunneltiin Ed Sheeranin siellä tälleen. Ei. Vaan Joona muistaa tämän, koska Daniel nukkui silloin. Tää tapahtui ekana yöllä siellä teltassa. Muistatko, mä rupesin pelottelemaan sua? Oliks se, kun sä olet kertonut sen tarinaa? Mä kerroin sen ihmissusi tarinaa ja sit sä psyykkasit sen jälkeen siellä teltassa. Se ihminen muuttuu ihmissudeksi. Lopeta. Mä hyi. Muistatteko te, kun me päästiin menemään sitä lyhyempää reittiä ja sit puhuttiin koko ajan, että milloin pidetään tauko, niin mun niinku tehtävä oli pitää tauko ja piirtää niinku sinne vihkoon. Ooooooh! Toi oli niin Nelli asia, niin en mä ajatellut, että se on niinku... Niin mä olin ihan silleen, että Nelli on vaan artist queen. Mun piti räppää Danielin kanssa. Me vaan sä tiedät tän konsta. Aina kun sä oot meillä, me räpätään jotain. Niin, aina räpätään. Kun sä aloit tälleen, hei räpätään. Mä olin, joo, todellakin räpätään. Okei, okay, meillä on nyt täällä freestyle-tuokio. Ei moni kauan metsä haastit jaksa. Kävi tuolla. Nyt siellä haisee ihan paska. Mä oon tän Dewey. Dewey. Makaa. Makkaanaa. This is so humiliating! Ja otetaan kaikille, eiks niin? Kaikille! Kaikille! Kaikille. Yes. Upeille tiimille!